sisäänhengitys ja puhalluksella hartiat alas, vatsa sisään. Roikotus eteenpäin, yksi syvä hengitys. Astutaan, ojastuu jalan taakse tai sitten mitä tahansa, tiputtaa tänne asentoon. Sisäänhengitys ja puhalluksella lantio alaspäin, hartiat alaspäin. Etumainen käsi jalan viereen ja ulomainen käsi auki. Sitten ylhäällä tullut käsi laskeutuu lattiaan ja täältä joko vaan jalka ylös, tai jos liikkuvuus piisaa, niin nilkasta kiinni. Sitä ei ole pakko ottaa. Sitten taaksepäin nojaus takareiteen, pohkeeseen. Täältä voi ottaa myös nilkasta kiinni, vetää sitä itseenpäin samalla. Ja sitten pakaravenytys, eli tässä voi olla istuvalteen tai sitten viedä tuota takimasta jalkaa sen verran taakse, kun liikkuvuus piisaa. Ja yksi hyvä hengitys sisään ja ulos. Sitten laskeudutaan vatsa sisään, kunnerruksen kautta alas, tänne voi puhaltaa ja sitten sisäänhengityksellä koobra, vatsaa sisään, hartiat alas ja taakse, eli ei roikuta täällä vaan ryhtikäästi. Sitten pyramiidi, kantapäitä lattiaan, päätä käsien väliin ja häntäluuta ylöspäin. Ja toiselle puolelle samat jutut, eli jalka eteen. Puhalluksella hartiat alas, vatsa sisään, lantio lippuu alas. Sitten se on niin väliä, mihin suuntaan hengittelee, kunhan tekee vaan tai missä kohtaa. Yksi hyvä hengitys. Ja täältäkin olkapäätä pidetään alas.